Atlasin kuningattarella oli täydellinen sävelkorva. Amerikkalainen jazzlaulaja Ella Fitzgerald oli tunnettu uskomattoman monipuolisesta kristallinkirkkaasta lauluäänestään. Hänellä oli myös musiikin supervoima, jota kutsutaan absoluuttiseksi sävelkorvaksi. Absoluuttinen sävelkorva on harvinainen kyky. Jos ihmisellä on tämä kyky, hän pystyy tunnistamaan tai laulamaan jonkin tietyn sävelen vertaamatta sitä muihin säveliin. Vain 10 000 ihmisestä on absoluuttinen sävelkorva. Sitä esiintyy eniten niiden ihmisten joukossa, jotka puhuvat mandariinikiinaa, kantonin kiinaa sekä thain ja vietnamin kieltä. Näissä kielissä sanojen merkitys riippuu äänen korkeudesta tai sävystä. Koska Ellalla oli niin täydellinen sävelkorva, bändin jäsenet pystyivät virittämään soittimensa hänen äänensä mukaan. Ella, voisitko antaa meille A:n?